part 2. Ai, me ollaan menty tonne. Me ollaan menty paljon. Eli vielä vähän ylös. Milikka kattoo. Joo, tuun. 10 minuuttia, mä ollaan lähellä. Kattuu. Milikka kattoo. Mä tiedän. Okei, mulla on niin paljon aikaa. Please. Joo. Me ollaan lähellä. Mä en jaksa enää. Odottakaa sit part 3. Mun loppu. No kyllä ei lopu. Joku on tuolla.